Tää on sikäli tää muusikko Arkadin kanssa sairaan helppoa, koko elämä on silleen sikamake inspiration. Aina kun sä puhut sitä etelää, se saa mut vaan dokaamaan lisää. Ja oikeesti herjaa, Chippi soittaa. Shhh. Anna tarkkailla kadulla, niin se inspiroi mua. Oh. Äsken mä kävin kaupassa ja siitä tuli laulu. Kuka tää Jasper Pääkkisen mimmifrendi tänne on pyytänyt? Nyt mä oon täs kämpäs mukaan ton, että mun ulko-oves on ovikello. Se sanoo prr prr prr. Mikähän riimais ton prr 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 kanssa? Ei mut enempää riimei tuu hei. Jare ja Ville Kalle, jeskaa vähän.